No niin, miksi nämä veljet tänne tuli Tammisen rakkaalle kesäpaikalle Turun 2 kerran Haapaluotoon, niin on se, että meillä on täällä tämä päärakennus, jonka kuistilla istutaan. Tämä on pantu pystyyn 75 ja sitten tuo alarakennus, joka on meidän saunakompleksi, niin vuonna 82. Ja mulla on tuommoista taustaa tuommoisena kesäpalomiehenä ja näin ollen, niin vuosittaisen nuohouksen yhteydessä on syntynyt käsitys siitä, että on varmaan hyvä tarkistaa nämä kaikki pesät. Ja sitten kun tämmöinen ainutlaatuinen tilaisuus tuli, niin mä tartuin siihen heti. Ja josta mä oon erityisen ylpeä, niin on se näiden nuorten miesten tavasta hoitaa tämä homma. Puhutaan aikataulusta, puhutaan kaikesta, asiat kuvataan ja selvitetään niin, että tämmöiselle ei-insinöörillekin niin se on mahdollisimman helppoa. Ja sitten totta kai, koska me ollaan vaimon kanssa molemmat yrittäjiä, se tarkoittaa sitä, että me varattiin tämä maanantaipäivä, että me ollaan nyt täällä, jotta veljet päästään tulemaan tänne. Voidaan hoitaa myöskin tämä venekuljetus, kun tämä on saaripaikka, niin ei tästä voi antaa mitään muuta kuin orjimiehelle ihan täyden kympin. Jos Suomessa on tämän tyyppistä yrittäjyyttä, niin voin kertoa sen vanhana maajoukkuekapteenina, että kyllä Suomi on lähdössä nousuun.